Jaha. Tiistakki uomuun tän. Hohoi ja tää puut otta tuppa. Kinkä mulla nyt rukkaset surpelana. Tässä puita leiteeni. Tämäs käyn tulla vähän kävelen. Hännät latoja ja puita leiteeni. Käykää puuhommoa kahtomassa. Minkähänlainen? No en tiedä. Kahtonut sitten. Nimittäin tuo puuta ja muu. Lunta ei jos satana pakkasta on. Nyt. Muutama aste. Niin kuin pikkusen niin kuin karjan kynteen, jos sataisi nyt lunta, niin karjan kynteen, niin olisi ekin. Mitä sanon, minä panin päteen. Nyt se on ladan. Tuo akku oli vähän niin kuin seisoo. Auto. Niin se on tossa, siinä ajon estolaite on tuossa. Ja sitten tietysti nuo virrat konnessa on. Sitten se kuluttaa akkua nuo jonnin verran seisoo. Muutenhan se on tuo kunnossa. Minä kusasin hetken jotakin. Rauhallisesti nyt. Kiituukin on tässä ollut. Ei ole lähtenä karkuun. Kiituu. Mä varmaan tämä istun lähtö ertalouksen, jos haluaa. Mä työkelekkä tämän pitäisi olla. Idiäkki. Kuulema. Oiva pattes. Karjan kynny. Tai niinku semmonen, että monenlaiseen käyttöön sopiva kelkka. Se on kyllä mukavan tuntunen äkkiä ajoon kyllä. Ei oikein, sitä en oikein se. Ei se nyt hyvä kelkka se pollekin, mutta siinä on tietysti se ei niinku tänne, ei tänne korpien kätkössä mullassa, vaan isät katsovat poikiaan. Humpadippa. Joo, tässäkin on nuo vuotsolaiset, niin se ei tuo keula ei paina. Kokeillaan nyt teillä tätä kelekkahommua vielä kokeillaan. Enolla oli tuolla, niin sillä se kelekka oli. Enovainolla, sillähän oli kauan se. Mitähän seutua se oli 90-luvun munnin tullu nyt. Aluspaita nousi nyt tullu munni. Munat jäätty ja tipahtaa pois. Hirveet. Hirvetä katto. Mahdotonta leikkiä. Mahdotonta leikiksikin tämmöinen. Niin ottia tuota. Mitte sanoo lampu? Miten sanoo lampi? Tiellä on josut änimölssiä. Sattuna marskitkin kävi, on jäniksetkin. Ehkä jänikset kuitenkin. Marskiapa ei muuten näkynytkään. Pihalle se jää äsken. No, onkohan miten jäässä tämä? Nyt. Onhan tuo. Tuo hirveä etäs mennä tänne. On se, kun se on tuo vesi. Nyt on niin kuin näkyy, tuolla on tuo iso kivi tuolla perällä. Se on nyt veen alla käytännössä. Eli niin ylös nousi aika äkkiä tässä vesi. Ei kehtoo vielä hyvin etäs mennä. Pitäisi tuura olla, jotta
kauppaneuvos Tuure. Joko tullaan Hockey Night, niin joko pystytään pitämään Hockey Night. Yleensä niin tässä vaiheessa nyt se aina nykyään semmonen, että runttuu aina hirveästi lunta aina, kun vähän riittää se vettä vesistöt, niin se heti runttuu hirveästi lunta. Tässä nyt pitäisi pakkasta, niin se ruppaisi jäätystua. En uskalla tuonne etemäs vielä männe. Perkele. Siinä on tuo vanha pesu, että tuo pitää nostaa tuohon kiviin. Taitaa nyt käydä niin, että ei taas seuraavan kerran uikun tuota keväällä. Nyt on taas näitä röhiä ollut. Röhiä tuas ollut, niin ei kehtoi. Mutta ei kannatakaan mennä. Sitten sitä vasta kippee onkin. Mennään tuota röhiä on, niin mennään lampain. Tuossahan niitä tietysti polttopuita. Tuossa on välillä tuo muovin mennyt repaalle, niin vähän kuivattu. Käydäänpä nyt tiellä nyt kahtomassa. Vähän tuossa, että pitäis ajia noita puita pitäis. Heinät latoon ja puita liite. Lato nyt on korjattu. Poruuka. Tai tuota vahvistettu ainakin. Vahvistettu on tuota tätä usko. Vahvistettu usko. Uskomatonta hommaa. Siellä on elukat on siellä. Siellä on misukki pötköttää siellä. Reppana. Vielä vuosi sitten misu reppas siellä. Kahteli hiilulaatia. Siellä on näin se vuosi vaan mennä niitä. Onko itekkä ennen vuoden piästä? Onko itekkä ennen kuin vuoden piästä niin elläissä? Missä? Niin se vaan mennä, sieltä vaan hävittää vaan porukalla pois. Harva tänne on kyllä tänne jää sillä tätä. Harva tänne on harva niin tänne on jäänyt. Asumaan tänne eläis. Niin puuhommo. Tuossa olisi tietysti tuo pino pitäisi viedä, sen osa on kyllä. On siinä kyllä kuivuakin aika paljon. Tässä on nuo, mutta se on tämmösen pinon sotassa pitäisi ajaa tyhjäksi. Tämän pitkän pinon. Siinä on talven puut on tuossa yhdessä, siinä on kaksi pinnaa. Pörkele se pitäisi. Ja kun jääp yksi pino, niin se sitten se kohta kuotaa sen toisen pinon. Siinä on kaksi pinnoahan tässä kai pitäisi olla. Se kuotaa sen toisen puun. Puun kuotaa, kun tuon pino tavaraa tullut. Kaksi pinnoa tässä on. Kele kuvaisi näitä. Ja talavalla kaksi on siinä. Joo. Kaiken kynten. Puita on kyllä pitänyt kyllä tehdäkin keväällä. Vittu se keväällä mä sen minun puu ajoin ne ihan pieleen, kun se tuli se korona siihen. Koronaria tuli. Tässä olisi kyllä semmonen, että voisi ehkä tätä ruveta. Tämä pino joutas pois. Että ei sitä porukalla ottaa. Meidän. Niin tuon oot siinä asia. Niin tuon ottais pois tuota. Tuo joutas pois. Sitten ruppeis
No sillä nyt pääsis kyllä lappu. Mutta tuota lappuvuon kyllä. Sehän tässä on kureilu kuukausta tai vuotta ennen. Vuosi vieri, vuodet ne vierivät meillä. Niin tuon pinon, nuo, niin ne voisi tietysti pysyä tuon pinon sillä pystyssä. Tuon pinon minä tajan tuota ottaa. Otan tuon keslan ja valtran ja rupean lapioimaan niitä. Näin voi kuormassa tulla nuoppuun. No tuohon levitin tuo yksi kasa, siinä on tupahalakoja, mutta kun se välillä repii sitä muovia, niin se varmaan kaste niitä. Se olisi yhden kesän tasolla. Puita kyllä on. Se voi, että mistä sitä rupeaa ajamaan pois. Niin antais tuon kasan, minkä nyt, niin sen antais vielä yhden talven tai kesän olla kuivamassa tuossa ja sitten ajas ensi syksynä tuosta. Tuossa on talven ehkä enemmänkin puut on tuossa kasassa. Toisaalta jos nyt jos ottaa tuon pinon pätkän ja sitten tuon vähän myöhemmin tuon toisen pitkän pinon, niin sillä olisi kyllä tämän talven puut, niin ylhypäten tämän talven puut olisi. No varmaan ponsse tullaan sitten. Jos tulloo talava. Katsotaan nyt minkälainen se on tuo. Pakatkaan nyt toinen osakas sydämensä kyllyydestä. Kesällä olisi voinut, mutta ei oikein kesällä, kun ei ole sillä tavalla. Kuusikoita ei voi oikein tehdä kesällä. Ruilottaa tuommoinen. Mitenkä se tuolla ruilahtaa? Myrsky lemputtaa, niin se on ollut tiellä alla. Perkele. Niinhän se on. Lemputtaa, niin se lähtee sieltä elämään sitten tuo. Elämään. Kyllä se koitti rullata välillä. Tuu. Siinä on saunapuita. No siinä on tuota noita tupapuita olisi. Turposa viendelleen vaan. Siinä on taas on tällä tontilla niin moottorikelkan jäljet. Onhan se tukevamman näköinen tuo 50 sentin tuo telanne. Se oli enolakki, se on se viikinkin. Siinä oli niitä. Se nyt oli tietysti vähän enolannekin. Jos nyt mullakaan aina vehkeet on ihan parralla huollolla. Ja vähän omia patentteja. Niin. Kahtoko nyt semmonen, joka on niitä kanssa halunnut ja rassataan. Tuo rassattavia ihan tarpeeksi. Nykyään. Niin tota. Tähän näkin näköinen kelkka. Minä silloin kun näin kuvassa tämän, niin rakastuin tähän vehkeeseen. Se mun nätin näköinen on semmoinen sievä kelkka. Enkä minä luulin, että tämä on semmoinen iso roitti. Tämä on tosi nätti. Kevyen tuntunen aio. Peltipailakka. Sitä en tiedä, onko tässä istun lämmitys. Uskaltaisin väittää, että ei ehkä ole, mutta en osu sanoa. Ei tässä näitä nappuloita hirveästi kyllä ole. En osu kyllä sanoa. Mutta voi tietysti, no en tiedä, mennäkö sitten, että kun tieltä oli sulana lumeet, että tullutko tuolta, ohjokko se osan tuosta, jäähdytys ilmasta tuonne penkin alle ja lämmittää siten penkki. Siten varasta. Niin. Siten varasta. Nyt ei tarvi kiskoa sitä munaa pystyssä käyntiin, kun se tätä. No en tiedä.
se joku työkalu pakkikin on tuossa. Pitää pitää kytkiä. No, pitää tutkia. Ei se nyt, no katsotaan. Siinkin pitää ehkä rasvata tuo. Ei ole varmaan rasvattu, niin pikku rasvaa triini jossa. Sieltä tullut kisan poika, tutetko, lähtekö se marskioille, että eikö ei ole keleikalla vähän, ja teiltä tulla vähän hiilulaisia. Pinin kisan kanssa, niin. Marski tullut jo kahtomaan. Joko lähettäisi hiilulaisia kahtomaan. Onko näkynyt hiilulaisia? Nyt on vähän huonot siellä, no hiilulaishommat vähän huonot, kun on tuota lunta, niin niitä aika vähän on sillä tavalla. Ei meinaa olla niitä hiilulaisia. Niin, kultamuru. Sinä oot kultainen. Kultainen kisan poika on. Marski on kultainen kisan poika. Mahdottoman mukava kissa. Niin. Mahdottoman. No eipä arvon, että Marskikka on täällä vuosi sitten. Marski, missä hälle Marski on ollut vuosi sitten? Tuppaisu. Kaupunkilaisena tuppaisu. Ja nyt joutuu tänne skorppeen, toivat minut kiitän pojan, mitä helvettiin ne tänne minut hilaat. Olisin halunnut kaupunkilaisena, olisin halunnut Marski, jos halunnut olla kaupunkilaisena mieluiten, olisin ollut siellä. Palveluita lähellä, siellä mukava pieni kisan olisi olla hiirulaisia katsella, mutta tällä joutuu ne hiirulaiset itse ehtimään siellä. Kissan omaa toiminen olemaan tiellä, että niin vaan tiellä ei hiilulaisia käy vaikka kaupasta, vaan ne pitää itse ehtiä pienin kissan hiilulaiset. Pienen marskikissan. Pienen mahdottoman pienin kissan. Otetaanko me iskälle tupaa puhuttopi tuolla? Sinä töppönen, sinä olet semmoinen mukava. On se mukava kissa, mahdottoman mukava kissa. Ei sitä pesi mihinkään, se on löytyy mukava kissa. Semmoinen tuppana, tuommoinen mahdoton tuppana. Kissan tuppana, niin se on. Niin se on kissan tuppana. Mahdoton, mahdottoman pien kissa. Marski on, niin se on semmoinen. Mukava. Otetaanko myö puut? Otetaan puut. Pienen kisan kanssa otetaan. Lähetäänpäs ottamaan tupaa puut. Pienen kisan kanssa lähetäänpäs ottamaan tupaa puut. Pienen kisan kanssa. Kisan ketalleen kanssa käydään. Tupaa puut otetaan pienen kisan kanssa. Pienen kisan ketalleen kanssa. Älä josti jalakoi. Älä tupsuta jalakoi. Vahingossa polokas on pienille karvasille tassulle vielä polokas on vain. Kun sitä on jo nyt mielissä. Mahdottoman mielissä nämä nykykissat aina on mielissä. Ne on semmosia. Ne on metästä hiirulaisia ja on mielissä. Semmoiseksi on tuo Marskinkin homma mennä, jotta eikö hiirulaisia ja sitten mielissä. Tulehan tuppa. Tulehan tupsuttele tänne. Tulehan tupsuttele sinä. Pikkinen, mahdottoman pieno. Jos olisi tuo isompi kissa, niin eihän sinä sitten muukaan. Mahdottoman pien kissa. Niin. Se on semmoinen pikkinen kisän ketä. Mahdottoman pinkki. Lähetäänpä. Otetaan puut iskälle, niin sopi lämmittää tuva. Kylmä on. Kylmä ahdistelee miestä hilpeää täällä. Minä tuon puut, menen tuppaan sen ja voukkelen. Kissa kovalla vauhilla. Mennä tuppas. Kissa tuppas. Kovalla vauhilla. Paruukan. Tätä puut ja siitäpä sitä.